Tän tulee kaikki pelikanit ja kaikki. Nyt on lähellä. Mitä? Mitä? Herra Jumala. Mitä? Sytty! Mitä? Nyt on vieressä. Mitä? Kato. Mitä se tapahtuu? Mitä? Voi pelikaa. Mikä on siellä? Ei herra Jumala. Aika sulassa sovussa. Hyvän näköistä oli. Vie vaan pois. On yksi ihan lähellä. Kuuluu sun hengitys. Hyvän näköistä oli, kun ne voi olla kohta ihan tässä jos. Oi! Kafru tuli siitä, kun tulee toinen. Tää on villi luonto. Joo. Mistä delfiini? Tässä voi jo... Tässä on jossain yksi. Miksi tuo pelikaani on hienon näköinen? Tuolla näkyy pyrstöä. Joka paikassa näkyy. Se oli hyvän näköistä, kun ne kalat tuli karkuun tänne päin. Hirveetä kyytiä. Joku hai. Tuo mainion näköinen otus kyllä toi. Kato, ne mennään ihan noiden delfiinien viereen. Se oli siinä. Meillä tää oli tässä tää show. Ai nyt Tää on tilattu. Niin. Tilattu näytelmä meille. Ihan kuin haita. Niin, että... Ei paljon naurattaa, jos tulisi tommonen vastaan. Ei ne tee. Joku väittää. Joo. Tuo menee noin papukaijat, kato. Kato miten minä. Noin. Niin. Kato, siinä on iso. Ne on papukaijoja ja ne nyt yrittää.